Niin, nyt mennään saunaan. Näin me tehdään, Timo. Löylyyn, löylyyn. Aivan hienoa päästä tänne kunnon puulämmitteiseen saunaan. Sauna on kunnon puntari, näin se vaan on. Tämähän on aika historiaa tällä saunalla, kerros vähän Veijo. No joo, tämä on Paavo Nurmin hänen itsensä tekemä ja muun muassa tästä olympiavoittajasta kerrotussa elokuva vai mikä tämä nyt on sitten, joka on tehty, niin hän hyppää tuosta laiturilta uimaan. Ja no niin. Mestarismiehen tekemä ja hienoa olla hänen jalanjäljillään. No nyt. Kyllä tämä meidän kerrostalon sauna hakkaa. Kyllä. On kyllä tasainen. Ai näin. Pentele ja mikä tuoksu. Joo. Ai. Miltä löylyt maistu juoksija mestari rakentamispuitteissa? Tosi hyvältä maistui ja se oli sellainen niin kuin hyvä pehmeä löyly ja myöskin noin niin kuin saunan tuoksu niin oli jotain sellaista, jota niin kuin aistit tunnistaa etenkin maaseudulta ja nyt kun ajatellaan, että me ollaan niin kuin Helsingissä parasta aikaa, niin tavallaan ne hajut ja maut, mitä tuolta tuli, niin oli hyvä. Ja Ikos, nyt on puhdas, hyvä olo.